Morjesta vaan kaikille, että tänään mä kuvataan teille uutta videota tässä videosopilla tälle kerran FIFA 21 ja tänään mennään pelaamaan Woodcraftia. Ja tai ennen sitä mä nopeasti vaan mainitsen tän, eli mä pääsin Divari kolmoseen juuri eilen. Ja tota, joo, ei siis muuta. Sitten ensi viikon torstaina sitten pääsen haaste Divari kolmos palkinnot, koska en tuu pelaamaan yhtään tuota Divaria, ettei tipu varmasti. Mut joo, eikö mennä tähän draftiin, eli ei mitään erikoista, vaan valitaan vaan. Mä joko miettisin 4-1-2-1-2 tai sitten 4-3-2-1. Me ehkä otetaan mieluummin 4-4-4-1-2-1-2. Otan se. Siinä on se edemmästä syömät kämit STX. Ja jos en mä ihan väärässä ole, niin nyt on lähtenyt se ikon juttu, että tulee hyviä ikoneita. Tai niin paljon ikoneita. Ainakaan kun eilen pelasin yhden Footraftin, niin silloin ei tullut ollenkaan. Tänne tulisi Messi, joka voisi ottaa tuonne niinku, vaihtopenkille, joka varmaan tehdäänkin. Koska milloin viimeksi on tullut toti Messi? Mä en ole koskaan saanut toti Messi. Hyökkääjäksi tuli Joao Felix tai Rodrigo, mutta Joao Felix on parempi. Sillä on 5 skillit ja 4 weak footti. Taisi ottaa... Ei, Joao Felix, Joao Felix. Sitten oikea hyökkääjä tulisi jotain joku hyvä. Täällä tulisi Haaland tai Werner. Haaland ei oo mikään niinku... Tää ei niinku oo hidas, mutta siis ei tää nyt nopeinkaan oo. Otetaan ehkä kumminkin Werneri. Kun mieluummin kuin Haaland. Sitten Cammy. Tänne tulisi tota... mikä ikinä onkaan. Chajak tai Royce tai Trossard. Trossard on ihan hyvä kortti oikeesti. 86 pace, 83 shooting, 82 passing, 86 tripling. Eli ihan hyvä kortti. Mülleri, no se linkkaisi sama verran. Mut kyllä mä tää kyllä linkkaisi niinku vihreällä linkillä. Mutta on kyllä aika huono kortti. Tää on kaikki huonompaa paitsi passing. Otan Trossard. Vai mikä tää on? Joo, Trossard. Trossard. Ja sitten otan oikee CM. Ja tänne tulee... Ui, tää tulee Sissoko. Otetaan se heti. Ei siinä sen erikoisempaa. Olisi kiva saada Bruno Fernandes, koska se olisi linkattu Joao Felixin kanssa, mutta no ei tullut. Ja otan sitten ehkä Kovacic ja täällä sitä käy muutamalla chemistryllä. Hetkän on chemistry. En mä tiedä. Tää tälleen ja näin. Eikö hetkän lisäksi ei näkään lisännyt yhtään chemistryä. Joo, no sitten otan tää Shedemä. Täällä tulisi Ndidi. Tai tää yks Sukek vai mikä ikinä onkaan. Jos statsia katsotaan, niin Sukekilla on niinku paremmat all around statsit, että sillä on parempi shooting, parempi passing, parempi dribbling, huonompi defending ja parempi physicality, joten otan ehkä tää Sukek vaikka mikä ikinä onkaan. En tiedä mitä sanotaan toi. Tää tulis tota Rotten Final Davis, mut sit tää tulis myös Reguilon jo, niin se olisi paljon helpompi linkattava, joten otetaan se mieluummin kuin toi Davis, vaikka Davis onkin kova kortti. Sitten vaan se toppari, tänne olisi tullut tää Alaba, joka olisi linkannut ton Road to the Final Davisin kanssa, mutta no, otan nyt se kumminkin, koska ei tossa ketään muutakaan, joka linkkaisi. Sitten oikea toppari, mä otan mieluummin Konaten, kuin kun noin muut. Ja, joo, tehdään se mieluummin. Tehdään se mieluummin. Sitten RB. Tänne tulee... Ei hemmet... joo, Valkkeri ei se ole paha. Ei todellakaan. Valkkeri on hyvä. Hyvä kortti. Sitten maalivaiheeksi tulee Alison. Totta kai muutaan se, koska ketään muutakaan tässä. Joo, ei ole mitään niinku... Ees noita Bundesliigasta pelaavia maalivahteja. Sitten tänne tulisi aika... hyviä valintoja siis. Tää tulisi Oscar. Joo. Oscar on ihan oikeastaan hyvät statsit. Meni sopaksi tuon Kovacicin tilalle vaihtopenkiltä. Mutta täällä tulisi myös Joa Cancelo, joka on kyllä parempi muuten paitsi Peisillä Valkkeria. Navas, otan ehkä jopa. Otan ehkä Sterling kumminkin. Joo, ei tässä nämä muut pekkaa. Se voi mennä tänne, jos vaihdosta. Tai en mä tiedä, onko tämä kumpi on parempi vaihdossa. Tänne tulisi Normi Joao Felix, Marcos Llorente. Täällä on kyllä paljon parempia kortteja, niinku erikoiskortteja, ei ota sitä ainakaan. Ota vaan Joao Cancelo, vai mikä ikinä onkaan. Kumminkin Cancelo.
Sitten täällä tulisi De Jong, joka menisi vaihdossa ton Kovacicin tilalle ja Trossard menisi kämiksi. Tää on tosi hyvä kortti, joten on pakko se nyt on ottaa tuon todella hyvät statsit. Sitten täällä tulisi, otan Tielemans vaan suoraan, ei tässä ole ketään erikoisempaa. Sitten, ui, se kantoi sada. Otan se. Se ei nyt mene tänne mitenkään erikoisesti, joten se menee kyllä samalla kimisterillä. Joten sitä voisi oikeastaan pitääkin tuolla. Tuolla hyökkäänä, koska se on muuten parempi, paitsi tosiaan skillit ja nopeampi. Ei kun, ei se on niin paljon parempi oikeastaan. Tuolla on, mut, joo, tosiaan on mikä tää. Onks tää Marksman? Ton, Kemistar, ei kun Deadeye. Se parantaa shootingia ja passingia. Selvä. Sitten hyökkäjä. Hyökkäjä valinta. Tänne tulisi Martinez, joka me varmaan oikeasti otetaan. No ei tässä ketään muutakaan ole, joten otan se. Aiemmin mulle se nostaa jo yhdellä kemistriä, koska se on nyt oikealla paikalla. Mutta kumpi on parempi? Martinez on nopeampi, Martinez on sama shooting. No Martinez on paljon parempi kuin Joao Felix. Näköjään. Sitten keskenttä. Oi oi. Sieltä kumminkin tulee Primikon, jos on ihan väärässä on. Totta kai me otetaan se, mutta näköjään se on kuitenkin vähennetty sitä mahdollisuutta saada ikoni. Ainakin huomaan semmoisen jutun. Mutta joo, Xavi sinne CDM-ksi. Ei ole kyllä mikään parasta. Me varmaan tehdään niinku näitten paikkaa. Vaihdetaan tosta ja tonne. Ja Kovacic tohon. Tai suoraan vaihdetaan se De Jongiin toi Kovacic. Ja Trossard sitten. Sinne. Sitten, no otan vaikka Kalu, aivan sama. Sitten tänne. Tänne tulis, oi oi. Ei kannattanut ottaa sitä Rotota Final Davis, hetkona. Mun pitää ottaa Ruben Dias, mutta joo, no ihan sama. Menis maali vaiheeksi. Lisääkö tää mitään kemisteriä? Tää lisäis kemisteriä. Okei, no ei sit oo paha. Ei oo sit ollenkaan paha. No, tänne ei tuu ketään, otan vaan Cash. Ja sit maalivahdiksi pies Neuer, ei tuu. Areola on PSG:ssä. Okei, en tiennytkään. Kasteels on kuitenkin niinku Bundesliga, joten se nostaa kumminkin kemistriä. Onkos mitään vaihtoja niinku tehtävänä? Siis iso niinku pulma on nyt niinku toi Martinez 3 kemistrillä, ei kun 4 kemistrillä. Et se on ongelma. Lisäks tää yhtä, ei se miinustaa. Ei nää mitkään niinku lisää. Mutta siis todella kova statsit. Ei kun statsit, siis kova toi tiimi. Mutta tajusin äsken, että toi Davis hän meni sinänsä paremmin, että vaihdossa sitten keskikenttään. Mutta meidän keskikenttä on jo tarpeeksi hyvä, että siellä on kaikki Sukek ja... Mä voisiko ottaa toi tohon ilman mitään muutoksia? Joo, tää on paljon parempi CM kuin tää Trossard. Joo, et me varmaan tehdään sitten alkuun sille, että Sissoko menee CDM-ksi. Xavi vaihtaa tänne. Kovacic lähtee pois ja sen tilalle tulee Joao Felix. Nää aika niinku hyvä paikka, vaihtoehto. De Jong ei nytten pääse tuota kentälle. Trossard oikeastaan säkään et pääse tonne tännekään. Ota toi mieluummin. Ja sitten Sterling ei kyllä pääse. En oo ottamusta pois minnekään. Joo. 188, tai ei 188, vaan siis 188 ja 92 kemistri. Okei. Kukas parantaa 93, 0, 0, 1 ja 1. Ota vaikka Diego Martinez on tossa vikalla. Noin. Ei paha drafti todellakaan. Mutta joo, ei mikään huono, ei mikään parhainkaan. Mutta joo. Näkään parhaimmat pelaat oli kaikki 93. Xavi, Davies ja Messi. Let's go. Sitten. Okei, tälläkin on kovat tiimi, paitsi oikea toppari. Ja ei ketään muuta. Se on Totti Davy, ei kun Davy, siis Totti Kevin De Bruyne, Salah, Son, Martial, Wijnaldum, Ndidi, Laporte, Alisson, ei kun Henderson taisi olla. Ja sitten Robertson ja RBtä en nyt, ei kun Walker siellä oli, joo. Okei, no mekin tehdään sitten vaihdot alkuun, eli eli Kovacic tuu pois, Joao Felixin tilalle, ja Xavi ja Sissoko vaihtaa paikkaa, koska itse näkisin ehkä paremmin Sissoko tuolla CDM-nä. Ja en mä tiedä, menisikö Martinez tänne? Ei menis. Martinez on mun mielestä paljon niinku mukavampi pelata kuin Salahi. Se ei oo niin, en mä tiedä. Mutta
Joo, ei me tässä varmaan muita vaihtoehtoja tehdä. Ja sitten eikä mennä vaan matsiin. Katsotaan, mitä tää menee. Tosiaan, onko se yli huomenna, tai niin kuin maanantaina siis, kun tulee ne, joka päivä tulee niitä SPC-tehtäviä, footbirthday SPC-tehtäviä, niin sitten tuossa megapäkki siitä SPC, eiku objektiivista, mitä tarvii, kun tekee niitä SPC-tä. Juokse. Harmisesti sissakoon enää. Europlik-kortti enää päivity, koska no, ne, ei, ne tippu. Tippu pois. Ja kessiäkin. Ne kaikki. Molemmat OP:t. OP. Keskikenttä. Europa League-kortti. Ne molemmat hävis samalla niinku roundikierroksella. Ai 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 ai. Tää hetkellähän on toi maa. Joo. Maa. Maajoukkue. Eiku mikä toi. No siis maanmat. Ihan sama. Maajoukkuetauko. Just se. Niin. Tällä hetkellä ei tule siis matseja hetken aikaa, ja markii matchupsit, eli esimerkiksi viime viikolla oli tommoset, ei, oli noi niinku maakeskeiset, mitä siinä oli. Siinä harmillisesti ollut kyllä Suomea, mutta suomalaisia on kyllä niin vähän tässä pelissä. Mä tiedän ehkä muutaman, Pukki, Radetski, Forsseli ja Moisanderi, ne on mun ainoat, jotka mä tiedän. Joo, no on ainut. Olispa tosiaan vielä kaiken kukkuran päälle ton Davies ja Road to the Final alava, eikä toi normi alava, koska se ei ole mikään paras, mutta Road to the Final alava mullakin löytyy omasta tiimistä ja klubista, niin se on todella loistava. Se on tosi hyvä. Se on oikeasti tosi hyvä keskikentäksikin, keskikentäksi, niin sekin olisi tosi hyvä sinnekin, koska sillä on hyvät statsit kaikkialla. Et sillä on hyvä shooting, hyvä passing, hyvä dribbling, hyvä... Joo, kaikki. Kaikki statsit. Ja ui, ei, herra jeestas. Oh no. Ei. No ei jätä. Me saadaan joku jotenkin kulmapotku ja Davies nyt lähdetä. Mä kummiskaan saa, vaikka se ei melkein puolustanut yhtään. En saa. Oi, tuhoa se. Mut joo, kyllä ainakin yksi ikoni tuli. Xavi. Kyllä se, mä en tiedä, oliko se niinku vahingossa laitettu sille, että kaikille tulee jotain hyviä kortteja, mutta se oli joku 2 päivää tai 3 päivää ehkä. Ei se kauan ollut kyllä. Ja mä oon aika varma, että torstain palkinnoissa mä en oo pelannut siis yhtään VL:ää. Niin saan noi Divari 4 rank 1 palkinnot, eli 50k päkki, megapäkki ja sit jotain muuta, ja siellä on Joe Felix vetää. Headliner Joe Felix. Loistava kortti. Dilleä vaan, mä vaan niinku kirjaimellisesti vaan vaistin se sille ihan suoraan. Aha, noni. Ei edes Castells edes yritä. Herranjestas. Sä lähipääsee vetämään sinne maaliin. Oremmin mulle mitään ajuu. Mikä viikko se oli? Ei tieto. Okei, se on 2-1. Herra jestas, mitä nyt? Ihan oikeesti. Mä tulen oikeesti häviimään tää vielä. Voi. Werneri. Nyt, Joao Felix, ja se on 2-2. Joao Felixin toinen maali. Ja joka pitää meidät vielä ajan tasalla tässä matsissa, ettei tulla ihan häviöllä vielä. Vielä on mahdollisuus varttiaikaa tätä matsia vielä pelata, ja se tarkoittaa sitä, että tää on hyvin hyvin tiukkaa. Toivottavasti me ei kuitenkaan mennä lisäajalle, koska mä en sitä jaksa. Mä en oikeesti sitä jaksa. Noniin, ciao Felix. Tonne. Takas. Wernerille. Nyt juokset, sä voit oikeesti vaan juosta. Werner! Hei! Ois ehkä pitää tehdä jotain muuta kuin tolleen, mutta ei. Saadaan sitä kuitenkin rajaheitto. Ei pitänyt tonne heittää. Miksi kukaan ota sitä? Kukaan ei juoksa sinne. Miksi? Nyt tuhoa. Tuhoa. Niin kuin oikeasti tuhoa se. No niin, hyvä. Hyvä. Son. Pois. Ei. Noin. Davies. Noin.
Nice. Käytiin tuhoamassa se. Nyt, ciao Felix! Ciao Felix, hattu temppuu! Ja 3-2. Ciao Felix, hattu temppu. Kyllä tää niinku oikeesti tää ciao Felix on tehnyt hyvää työtä tässä matsissa. Pakko se sanoa. Kyllä. Loistavaa työtä. Sitten Xaville. Sitten tonne. Xaville. Ei. Ei, okei. Ei ihan. Ihan saatu mitä tehtyä. Nyt. Sissoko. Sissoko, sissoko. Hoida, hoida. Älä päästä ketään. Ei, mitä tapahtuu? Aivan. Ei, mitä, mitä, mitä? Ah, mä soin paitsi. Ai, ai, mä olin ihan panikissa. Mä olin ihan paniikissa. Ei, mitä, mitä tapahtuu? Miksi toi Castells vaan niinku ei saa sitä palloa jalkoihin? Mä tiedän, että se käsi voi ottaa sitä enää, koska se on boksin ulkopuolella, mutta jalkoihin se voisi ottaa se. Martinez ja Martinez vielä viimeistelee sen 4-2. Se on varmaa, aika varmaa ainakin, että me ollaan tää matsi voitettu. Saatte nähdä tän hienon loppujutun. Aha, no se liiva, se rages. Rage kuittas sieltä, nice. Ei todellakaan haittaa. Rage quitti sieltä tuli ja eiköhän mennä vaan seuraavaan matsiin. Voidaan katsoa eikä meidän statsit, vaikka kyllä tiedän, että ne on, ketkä ne on tehnyt maalit, mutta hei. Täältä näkee yksi maali Martinezille, 3 maalia Joe Felixille ja Koala assist Wernerille 3 ja Martinezille 1. Loistavaa, loistavaa. Advance. Ja eikö mennä vaan seuraava matsi, eli mennään siis sinne. Let's look. Okei. No silloin kovia kortteja. Siellä on kaksi pelejä. Kaksi pelejä, siis Ronaldo pele. Joe Felix. Mut CDM:t on aika surkeat, mut muuten todella kova siis tiimi, siis ei voi mitään sanoa tästä, että saattaa tulla aika kova turpaan, sanotaanko näin, että joo, kyllä mäkin pyydän pausetusta tosta, mutta nyt voidaan kyllä pelata tässä hetken aika. Varmaan oikeesti ottaa ne CDM:t pois heti tos alku. Voi juma. Noin. Ei, miksi sä verrät poispäin sieltä? Sä pilas meidän loistava hyökkäyksä. Se pilas se. Se pilas sen. No nyt oli paitsio, eikö niin? Eikö niin? Ei ollut paitsio. Mitäs tossa tapahtuu? Selvä. Okei, no sitten tätä sama pajot, eli Joe Felix tuu Kovacicin tilalle ja Xavi vaihtaa Sissokon kanssa paikkoja. Siinä. Ei muita vaihtoja tehdä tässä. Sitten resume match, ja katsotaan minkä näköinen, mitäs tää menee. Toivottavasti voitettais tämä. Se olisi ihan kivaa, mutta en mä kyllä usko, että me voitetaan tää. Jotenkin tuntuu siltä, koska sen tiimi oli tosi kova. Ja kaiken lisäksi se teki jo yhden maalin 4 minuutissa. Jos se tekee, sanotaanko 3-0 ennen puoliaikaa. Ja mä ajattelin, että en ottanut yhtään maalia, niin sit mä vaan lähden. Hei, ei. Kun en mä tiedä, siis tää ei tää niinku pela... jos tekee tästä maaliin, mä voin oikeesti... Mä en pysty. Noh, sieltä tuli pilkku. Mites tota... Semmoinen pieni pele taas vähän niinku liukua. Liukua siellä. Mä en mä tiedä, minne se vetää. Mulla ei mitään haju. Mä veikkaan, että se vetää oikealle. Se vetää oikealle. Miksi se veti vasemmalle? Miksi? En mä ois kuitenkaan varmaan saanut sitä. No. Tää nyt näyttää aika huonolta. Tällä hetkellä. Werner. Okei, okay, noni. Yes. Tonne. Werner. Miksi? Ei. Mä en tiedä mitä mä nyt tosta tehdä, kun mä syötin ihan surkeasti, mutta... Missä se menee nyt? Miksi? Konate. Jos tekee tästä maailman vaan lähde. Okei, ei tehnyt vielä. Castells hoitelee sen, mutta... Herra jestas, mitä... No niin, se meni sisään. No niin, mä vaan lähden. Herra jestas, mä pystyn. Moro! Tässä oli... Se on mitään järkeä. Tää oli niinku... Ihan taas farsi tää toinen matsi. En mä jaksa oikeesti näyttää teille tuommoista, jos me vaan niinku hävin suoraan. 3-0 ja 12 minuuttia mennyt vapaana se oli. Ja samat packit aina. 2 goldbackia, 1 jumbo goldback. Ei paha. Eli siis, jos siis ei tuu mitään, niin sit se on aika huono, mutta
ei muuten olekaan paha. Jos vaikka hyvä position modifieri tulisi. Ei valkauttia, ei tauluja, mutta on repelaaja coldpackissa, joka on aika, ei ole kauhean yleistä. Mutta let's look, kuka me saatiin? Pearson. Ja 1000 coinsia. Pearsoni, toi on ex-Spartamov pelaa kakkostasolla, että on kai mun mielestä ainoa. Yksi ainoampi, jotka olisi rare-pelaaja, joka tiimissä, joka on kakkostasolla Euroopan kakkostasolla. Tai niinku, missäkään kakkostasolla, tää ei kyllä myy mitään, mutta pyydän se kumminkin joku 450, vaikka se ei kai pari profittia tuu. Granevitteri, ei tää kyllä myöskään maksu pitää, 500 ehkä. Ja sitten Man Cityn. No ei, tää ei se halpa. Tää on joku 1200, joku oli pidannut, niin pistää joku 1400. Eli ei ole paha tosiaan. 1000 coinsia tästä tuli ja sitten... ehkä, tää oli, joku 4K päkki, et ei se kyllä, mä en tiedä, jos mä muistan saa mitään, niin... Sit se on aika huono juttu. Mä vahingossa mun ohjaaja tippu, niin saa vasta ite. Oliks tää Jumbo Gold Pack vai Gold Pack? Kun mä en nyt tähän varma. Mutta jos tää oli niin Gold Pack, niin jälleen kerran. Joo, tää on Gold Pack, niin herra jestas, kaksi rare-pelaajaa. Ja se on ihan aika harvinaista tosiaan. Harvinaista herkkua. Myydän vaan nämä kaikki tästä. Philips, 750-550, kun oli pidannut, niin pistää kuudella huntilla vaan. Sitten Palanta, joo, just se. 600, joku oli pidannut, mä en tiedä, miksi tää ei ostaa näin kalliilla, kun tää on ihan... Tää on tässä Belgian liigassa. Muita sitten ei myydä ja tuo pistää pikselillä alas. Sitten vielä viimeinen Jumbo Gold Pack. Nyt katsotaan, mikä sieltä tulee. Jotain hyvää, kiitos. Ei walkout, ei taulut, ei rare-pelaaja. Onks sä tosissas? Okei. Mielenkiintoista. Mutta tässä tulee aina paljon pelaajia. Tässä tuli nyt 36. Avaat 8 pelaajaa, jos laskin oikein. Jaa, yes, come on. CDMX, joka maksaa 3K ehkä about, ja tää maksaa noin 1,5K about myös. Eli kaksi semmoista aika kallista position modifieria, ja sitten nää myydään nyt tässä nopeasti. Sori, kun mä nyt näytän tänne, kun mä myyn nää, mutta 600 pidattu, eli myydään tää vaan 650 aivan. Oh, ups. Noin. Tosta. Sitten share. 600 pidattu, ja pistetään 650 myös sekin. Sitten. Sitten Larsou Neur, 400-500, aivan sama. Mä en yleensä katso näitä niin tarkkaa. Kiinan liigassa pelaava en tiedä mitä toi sanotaan, Fer. Sitten sieltä 400 pidattu 1100, joten pistää vaikka nyt 700, en mä tiedä onko toi liikaa, mutta. Sitten Maiga, 400-250, eli 550, en mä tiedä. Sitten eikö tää tota, jo unkarilainen pelaaja, tää ei maksa mitään 350 päästä, miksi mä myyn tuon, miksi mä vaan kviksellaan. Sitten Reide Adelaide myy semmoset mukavat 500-550 suoraa, et se ostaa sit heti ja muuta sä tosiaan ei sitten ollut, et eikä Glove maksa mitään, ei se kai myy mikään ja ei oo mitään myydä ja noin vaan pistetään kviksellillä alas. Tällä hetkellä mulla on 10K coinsseja ja kaikki mun mielestä ei ole vielä täällä myynyt. Ei oo 13 vielä myytävänä. Onks tää mitään niinku... Aika moni tämmönen on myyty näköjään. Mutta okei, okay, niin nää on mun mitä mä oon pistänyt aikaisemmin myyntiin. Mutta esimerkiksi jos tää myy se 3K, me saadaan melkein rahat tästä takas. Tai saadaankin rahat takas. Tää myy about 3K ja sitä myy ehkä 1,5K tosiaan. 4,5K niistä saa, että profittia tulee aika lailla pakolla. Eli joo, ei tämmönen video tällä kertaa, eli kiitos kun katsoit tätä videoa, muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa, se olisi moikka, moi!